päitä. Katun kaatua ja jälleen saada turpaansa syyttä. No sen se opetti, kuinka moni tilasi lusikalla hyvyyttä. Ja arvan, että rekkalasti kuormalla tyhmyyttä. Ja jälkiruuaksi tyhmyyttä. Entä miltä tuntui peiliin katsoa? Nähdä mustelmat ja verta joka paikassa, kunnes pikkuhiljaa silmät alkoi umpeen muurautua. No sen mä kestin paremmin, kun peilin omistaja tyttö lohdutti hieman mua. Aloin hiljalleen parantua ja lauloin. Onhan kuitenkin aina lopulta aika hienoa olla elossa. Meihin aina enemmän kuin pahuutta milloinkaan.